Tervehdys vaan ja mukavaa lauantai-päivää. Ei tullut mitään tänään reenistä, että tosi surkea. Mun piti penkkipäivässä tänään tehdä, mutta kyllä toi ennen alkoholin ottaminen näköjään vaikutti. Eli alusta asti oli paita ihan märkä hiessä ja ei paljon mitään tarvinnut tehdä, niin huomasin, että ei tule tänään kyllä penkistä yhtään mitään. Välillä on näin vaan, että se on tyydyttävä tilanteeseen. Mutta teimme sitten noita apuliikkeitä ja vähän jalkoin, noin tunnin reeni tässä tuli, mutta surkeeta oli tänään, että kyllä toi alkoholin ottaminen aina vaikeuttaa näissä reeneissä. Tosi huono päivä oli. Tietysti on nukkunutkin vähän huonosti. Mutta aamustahan sato vettä, ettei nyt kuumuuden piikkiin pistetä. Pistetään vaan tuohon alkoholin piikkiin nyt, että kun tuli sitä alkoholia otettu, niin reenit ei kulje. Tästä ei muuta voi tehdä nyt, kun ryhdistäytyy. Toi kiekkokisat lähestyy kauheat vauhtiin, ei tämmöisiin päiviin ole kyllä varaa tässä reenissä. Mutta tänään oli tyytyminen tosi vaatimattoman reeniin.